Kangasniemi tulee keskustaan, lähtee kääntämään, tulee vielä sieltä, kääntö maalin eteen, Karejev on siellä jo selällään, kiekko maaliviivalla ja sitten maalissa! Pelikaan survoo tämän ottelun avausmaalin, kun 6:28 on pelattu. Ja onko se sitten Iikka Kangasniemi, joka avaa pellit, palaa yli 4 viikon tauon jälkeen takaisin. Ja avaa myöskin tämän kevään pudotuspelisarjan, puolivälierä-sarjan maalihanat. Siinä Kangasniemi, kiekko sinne maalin kulmalle ja sitten taitaa mennä TPS:n omista. Sisään siellä nimittäin Karejev vetää jo vähän kevätjuhlaliikkeitä jääpinnassa. Ja kova on säpinä tuossa maalin kulmalla. Eikä siitä lopulta myöskään Anttalainen pysty. Tästä kiekko. Ja kyllä se nimenomaan, ei kyllä siihen Valtteri Merellä taitaa vielä iskeä. Jäällä kun Josh Kessner heittelee kiekon Ishakoven viivaan, siinä on Henrik Larsson. Larsson vala laukaus, Kessnerin kuti tulee ja tasoittaa! Tämän ottelun yhteen ylivoimalla Josh Kessner. Erinomainen ylivoima ja se jauhaa 1:03 tehokkaasti. 13:29 pelattu ottelun avauserää ja Josh Kessner tasoittaa TPS:lle. 12 ylivoimamaalia jo runkosarjassa ja siitä se lähtee tavaramerkkiin pienen virityksen. Vihainen laukaus, jonka edessä joutuu nyökkäämään myöskin Patrick Bartoszak. Reilu 121 kilometriä tunnissa ranteella ja ainakin Henrik Larssonille siihen syöttöpiste. Ja Hannes Björninen liikkuu tuosta maalin edustalta tarvittaessa. Sitten siitä Kangasniemi tulee Jervenille maalin eteen, mutta ei osu ykkösellä tupaan. Björninen jälleen siihen maalin eteen. Lapin Kristypuolen kääntö. Björninen ei saa lapaa väliin ja Kangasniemi pyörittää mailaa maalin merkiksi pari kertaa käsissään. Ja pelikans ylivoima iskee numerot 2:1, kun 47 sekuntia on erää pelaamatta. Ja Iikka Kangasniemi palaa kyllä todella väkevästi esityön tuohon avausmaaliin ja iskee ylivoimalla sitten lahtelaiset 2-1 johtoon. Siitä tilanne se pyörii erinomaisesti luukulla. Siinä on vielä tuo Lapikin kääntö. Ja katsokaa miten katsoo tilanteen Kangasniemi. Siellä on Karejev vielä toisella puolella. Ja kyllä lukee Kangasniemi rystypuolelta tilanteen aivan loistavasti. Lahtelaiset siirtyvät avauserässä 2-1 johtoon. Kangasniemi. Cervenin jälleen tuossa neljön keskellä. Björninen lataa siihen! Ja Rudolf Cerveni pistää ylivoimalla pelikassin 2-1, 3-1 johtoon. Kun 5:39 on pelattu ottelun toista erää. Ja 100-prosenttinen ylivoima. 2 yritystä, 2 maalia. Nyt maalin tekijänä Rudolf Cerveni. Ja Hannes Björninen jatkaa upeaa iltaa. Nyt se liikkuu sitten akselilla Kangasniemi, Björninen ja Cerveni. Upea maali siihen keskelle. Ja siinä ei sitten TPS-nelikosta kukaan pääse. Tšekki hyökkääjä kiinni, joka teki siis 12 ylivoimamaalia runkosarjassa ja pistää sinne hanskan puolelle varmasti. Kahden maalin ero. Hannes Björninen 0+3, Iikka Kangasniemi 1+2. Molemmilla hyökkääjillä 3 tehopisteen iltapuhde toistaiseksi. Ja nyt on TPS:llä sellainen paikka, että nyt kyllä punnitaan sitten tässä sarjan avausottelussa meidän kotijoukkuetta. Iikka Kangasniemi, Joonas Jalvanti ja siinä on paikka! Ja siinä on Rudolf Cerveni, illan toinen ylivoimamaali! Ja pelikanssin ylivoima on se yksi osa-alue, mikä tällä hetkellä nyt sitten jyskyttää tässä sarjan avausottelussa. Ja Rudolf Cerveni tekee illan toisen maalin, toisen ylivoimamaalin. Ja näin se kiekko 4:1, se kaivetaan TPS:n verkosta. Ja siinä ei kauan nokka tuhissu tätä 5-3 vastaan ylivoimaa, kun Kangasniemi ja Jalmanti pelaavat paikan. Ja Cerveni painaa sinne aivan ylähyllylle kiekon. Ei jätä kyllä tuolla sivalluksella, kun taikavarpu heilahtaa, niin ei jätä kyllä sitten Andrei Karejeville minkäänlaista saumaa myöskään tuohon. Ja Iikka Kangasniemi on mukana täräiselle. Pelikas tulee hyökkää suuntaan. Kiekko siihen maalin eteen ja nyt on loista paikka ja siitä Aleks Haatanen taistelee luukulla ja
Kiekko on viidettä kertaa TPS:n maalissa, joten nyt sitten Sakke Hämäläisen johtama kentällinen survoomi ja ylimpänä survomismestarina on siinä sitten Alex Haatanen. Ja peli kanssa 5-1 johtoon. Tästäkö suoritetaan videotarkistus, sitten vielä kilautetaan sinne Pasilan suuntaan. Siinä Haatanen kääntö torjunnasta ulos. Hämäläinen on maalin edustalla ainakin. Ja nyt katse, onko siinä kontaktia kenties Karejeviin. Sakke Hämäläinen on lähimpänä tuossa maalin edustalla. Siinä on irtokiekko. Ja mailaton pelaaja lähtee sinne viivaan haastamaan. Ja samalla pääsee tällä syötsyllä maidon puolelle. Nyt on Nurmen paikka ja kiekko verkkoon! Nyt on sellainen tontti, mistä ei sitten Ruskon leijonakaan enää erehdy. Ja lataa niin, että me todella vihaisesti kiekko vielä verkosta takaisin jäälle. Kavennus 2-5 ylivoimalla. 12.30 pelattu ottelun kolmatta erää. 3 maalia eroa. Reilu 7 aikaa. Siitä Markus Nurmi aivan vapaasti kilven puolelle sinne. Ylös lataa Nurmi. Ja se on Markus Nurmen pudotuspeliuran ensimmäinen maali. 17. pudotuspeli ja nyt ensimmäinen maali. Ja antaa vielä toivoa. 22-vuotias hyökkääjä lataa siitä, kun Pyhtiä pelaa tuohon keskustaan erinomaisesti paikan ja siinä neliön keskellä on sellainen tila, että Nurmi ei erehdy. TPS iskenyt kahdesti tänään nimenomaan ylivoimapelissä. Laitavääntö, Kessner, lajunen tinta ja minkälaisen laukauksen! Sillä ei ole lopputuloksen kanssa mitään merkitystä, mutta onpa komea lyöntilaukaus Ville Lajuselta, joka kaventaa vielä 3-5. Ja TPS saa kyllä nyt, jos ei mitään muuta, niin sitä hyvää fiilistä, koska tuo 6-5 vastaan peli oli todella väkevää. 2 sekuntia jää kelloon, kun Ville Lajunen tinttaa upean kavennusmaalin. Viivasta lähtee ja kuten tänäänkin on nähty, niin Lajusen pommissa on voimaa. Hyvä maski Petteri Virtaselta. Lajusen uran 5. pudotuspeli osuma. 14 tehopiste ja 38. pudotuspeli Lajusen uralla tänään. Ja komea on niitti. Ei sitten Bartosak enää. Ei enää löydy sellaista jäsentä. Kiekkoon. Pelikansilla vähän vaihto kesken. Larsson pelaa Nurmelle, joka tulee keskeltä sisään. Kessner ja nyt on tyhjä paikka siinä Isakovilla. Vähän kuitenkin pomppiva kiekko. Isakov pääsee laukomaan. Ville Lajunen on TPS:n yksi 3 kokeneimmasta playoff-miehestä. Tuossa vielä Isakovin laukaus jää vielä nähtäväksi. Intonen, Antalainen jälleen on maskia maalin edustalla. Hyvin peittää Tanus. Antalainen tulee uudelleen. Antalainen maalin taakse. Ja sitten pelataan vetopaikkaa Rafkinille ja Rafkin tulittaa! Ruben Rafkin, vai onko se Rubens Barrichello? Mutta Rafkin laukoo 1-0 TPS:lle. Ja ei millään näe tsekki maalivahti, kun Intonen tarjoaa. Ja Rafkinin one-timer laulaa komeasti. Ja ensimmäistä kertaa tässä puolivälierä-sarjassa siirtyy TPS-johtoasemaan. Siinä on sellainen maski, että aika ihmemies olisi saanut olla Patrick Bartosak. Jos olisi tuosta nähnyt, Pelicans haastaa tämän. Eli nyt lähdetään sitten katsomaan videolta, onko siellä maalivahdin häiriö. Onko siinä mailat, saattavat ehkä vähän osua. Virtanen on siinä maalialueella kyllä, mutta häiritseekö sitten Bartosakin torjuntatyöskentelyä? Joten mielestäni tämä kyllä, no katsotaan nyt se tuomio tulee. Ja kyllä se maali hylätään. Ja kiekon hallinta 57% TPS:lle avauserässä. Laukaukset 15-14 vieraille. Toinen erä käynnissä ja siitä Sakke Hämäläinen ampaisee välittömästi. Käsi on pystyssä. Mikä tuomio rangaistuslaukaus? Joten Johan on alku. Ja mitä tekee Kangasniemi? Huikkaa siitä vielä Bartosakilta viime hetken ohjeet. 4 tehopistettä eilen. Ja sitten Kangasniemi liukuu. Tulee keskelle. Laukoo ja laukoo tolppaan. Peli yhä 0-0. Huijaa, minkälainen startti. Ja nyt
on sitten TPS täysi lukuinen ja Pärssinen on yksin läpi. Pärssinen ja seuraava käsi pystyssä. Ja mikä on nyt tuomio? Mikä on nyt tuomio? Sekin on rankkari. Pärssinen pääsee itse kokeilemaan. Toisin kuin Pelikaansin äskeisessä tilanteessa. Rikottu pelaaja ei laukonut. Nyt laukoo Juuso Pärssinen vastaan Bartosak. Pärssinen vie kämmenelle ja Bartosak venyttää. Upeasti venyttää Patrik Bartosak ja pitää raot kiinni. Ja siihen pysähtyy myös Pärssinen. Ja sitten aloitusvoitto Pelikaansille ja kiekko jää tuohon maalin edustalle Pajuniemelle. Pajuniemi pyörittää nyt laidalla, hyvä, hyvin hakee Antalainen! Ja komea maali! Pajuniemi, Antalainen, pyyhtiä ja pam! Siitä lähtee Ekiliikanen soittamaan ja TPS johtaa nyt 1-0. Mikael Pyyhtiä ja uran ensimmäinen pudotuspeli osuma. Erittäin komea, lähes klap-klap-tyylin osuma palloseuralta. Lauri Pajuniemi laidalta, Aleksi Antalaisen erinomainen nousu siitä viivalta. Pajuniemi ja Antalainen pelaavat upeasti yhteen. Laidalla on Tanus, mutta Kangasniemelle keskelle pelataan. Tanus laukoo yli maalista. Ja Alvanti. Kiekko jää siihen keskelle. Ja sitten kääntöpaikka Tanuksella. Kyllä tässä TPS:kin nuori ryhmä. Paljon ensikertalaisia pudotuspeleissä. Kangasniemin rystynosto. Andrei Karejev. Herran pieksut, mitä tekee Andrei Karejev. Nappaa kiekon hanskaansa. Kun Kangasniemi heittää rystyltä kohti maalin kattoa, niin ihmemies Karejevin hanska tulee tielle. Kun Karejev tylyttää Kangasniemen. Katsokaa, kiekko tulee Kangasniemelle ja siitä rystylle. Ei se kyllä ihan nousemaan, joten ei ihan sieltä maalin katosta tarvitse poimia, mutta yhtä kaikki se on paraati pelastus tähän tilanteeseen. Andrei Karejeville ihan ei saa nousemaan Kangasniemi siitä rystyltä. Ja sen jälkeen TPS-pelaajilta sankoin joukoin kiitoksia. Nuori turkulainen Pärssinen aloituksessa vastassa. Bergman on valmiina tulittamaan taustalla, jos kiekko siihen tulee. Kangasniemi ei mene kohdilleen, ajoitukset tässä. Pajuniemi, tyhjä maali. Pärssinen tulee. Pärssinen alueelle. Pajuniemi laukoo ja tämä peli on selvä. Juuso Pärssinen ja Lauri Pajuniemi iskevät lopullisen sinetin ja peli 2-0. Ja niin se on, että TPS tasoittaa tämän puolivälierä-sarjan voitot 1-1. Lauri Pajuniemi. Maalintekijä, uran 4. pudotuspeli osuma. Sitten on Pajuniemen vuoro. Pajuniemi tulee kuin tuleekin. Sinne sitten viedään Björnin sieltä saman tien mailla käsistä. Ja nyt on sitten tavallaan 3 pelaajaa siellä enää käytettävissään. Björnin tulee peittämään tuolla Lajusen laukausta. Ja saman tien sieltä nyt 3:lla pelataan. Lajunen vetää sieltä. Nyt on maalilla kiekko ja sitten se myöskin menee. Markus Nurmi mättää kiekon reppuun. Siinä oli todella kova tilanne. Todella kova tilanne oli siinä, kun Björnin menettää mailansa. Ja Markus Nurmi pääsee niittaamaan kiekon reppuun, kun 11.57 erää on jäljellä. Ja 1.21 jäi rangaistusta jäljelle. Ja sitten näköjään Pelikaans haastaa. Sen verran näytöt tulivat selväksi, että 11.57, niin Pelikaans haastaa tuona maali. Tilante tuossa oli edellisessä ottelussa, oli varsinaista säpinää. Vielä sama tilanne uudelleen, ja tästä kulmasta se näkee paremmin. Maalivahdin alueella siellä ei kukaan näkä tuossa vaiheessa ole, ja sitten tuossa... Jaa, kyllä siinä tietysti nyt on tarkka paikka tutkia tuota. Siinä on Mikael Pyyhtiä, joka ajaa siinä Matias Rajaniemen kanssa yhteen. Sitten katsotaan niin sanotusti päätuomareiden näytteet, mitkä ne ovat tuossa. 11.57 on ottelun ensimmäistä erää jäljellä ja sitten tulee näyte ja se on maali. Ja TPS siirtyy ottelussa 1-0 joutuun Markus Nurmi maalin tekijänä. Jokainen taklaus kyllä viedään loppuun saakka, kun katsoo, ja ne ovat nimenomaan vähän pelin ulkopuolella olevia taklauksia. Sitten tulee keskeltä hyvännäköinen paikka, ja sieltä ajetaan läpi, sinne menee. Pelikaista soittaa yhteen. Nyt aukeaa kyllä todella väylä TPS:llä. Helposti ja 3.48 ottelun ensimmäistä erää pelaamatta, kun Pelikaansa tulee tasoihin. Se oli loistonousu puolustuksesta, ja kun siinä väylä aukeaa, niin Veeti Vainio niittaa siitä kiekon reppuun. Veeti Vainion ensimmäinen maali näissä pudotuspeleissä. Nyt aukesi kyllä TPS-puolustus. Ja sitten katsotaan, miten tuo homma lähtee rullaamaan. TPS-4 tiiviinä siinä ja erittäin taistelevana Lapik. Kuitenkin pitää kiekon hyökkäysalueella ja löytää Björnisen. Antalainen tulee rajusti kimppuun ja sitten haetaan Cervenia ja Cerveni vetää. Tämä se on se kuvio, mikä toimii, kun tuo avautuu hieman tuo TPS-4. Cervenin
Pamp puhuu jälleen ja se on kauden kolmas ylivoimamaali hänelle. Ja nimenomaan ne ovat syntyneet kaikki pudotuspeleissä nuo maalit. Todella näyttävä maali ja se lähtee siitä liikkeelle, että vähän irtoaa ja aukeaa tuo TPSn neliö. Ja Anttalainen vähän raskalla jalalla joutuu puolustamaan. On niin, että sitä ei tullut pyyhtiä. Tulee hyökkäysalalla, antaa siihen keskustaan. Ja saman tien tulee loistopaikka, mutta yli menee TPSllä. Hyvä tilanne siinä. Tasoittaa ottelu. Kiekko pysyy TPS:n halussa. Intonen ja pelaa hyvin jälleen Pyyhtiälle. Isakov odottaa myöskin syöttöä. Kestner edelleenkin myös kentällä. Kun 50 sekuntia rangaistus jälleen. Kestner tulee tuohon tuttuun paikkaan ja uittaa sieltä jälleen. Uskomatonta myöskin ennen maalintekossa. Se menee kyllä Bartosakin piikkiin, mutta jos Kestner pamauttaa pudotuspelien toisen maalin, se tasoittaa ottelun 2-2. Ja se menee ilman muuta Bartosakin piikkiin tuo maali kyllä. Siinä pitäisi olla selvä peli, että tsekkivahti tuon torjuu, mutta Kestner tosiaan toinen maali pudotuspeleissä ja TPS tulee jälleen ylivoimalla. Tällä kertaa nyt numeroihin 2-2. Pärssinen vastaan Björninen kahdella kimppuun. Pärssinen väkisi sieltä esiin. Loistava kamppailu pelaaminen ja antaa siihen Pajuniemelle. Veto lähtee sitten on Emil Virovuoro. Ja Emil Viro tällä sieltä maalin ohi Patrick Bartosakin. Kun 8-48 on pelattu ja TPS siirtyy ottelussa 3-2 johtoon. Emil Viro tulee sieltä viivalta ja pyssyttää oikein todella komeasti. Ja TPS menee ottelussa 3-2 johtoon. Siinä oli erittäin väkevä vaihto ennen kaikkea. Juuso Pärssinen pelasi loistavasti tuolla pelikansan puolustuksen seassa. Edellisessä ottelussahan TPS nimenomaan teki tyhjään pömpeliin 2-0. Tekeekö se nyt tyhjään pömpeliin 4-2 vai tasoittaako pelikansaottelun? Se selviää tässä vajaa 2,5 minuutin aikana, mitä tässä tulee käymään. Ensinnäkin aloitus, jonka aloituksen seurauksena tulee kiekko Ivarssonille. Ja Ivarsson painaa, siinä on se ensimmäinen mahdollisuus. Pistää jo tuosta ja nyt se tuosta, se ratkaisu tulee ja siitä se tulee vai ei tule. Oi herranen aika, mikä oli tilanne TPS:llä ja siinä oli Haapasella aivan varma paikka. Kantaa sinne sitten viivalle uudelleen. Veto lähtee Karjeboon sillä polvillaan. TPS kestää vielä. Sekunnit kuluvat ja TPS tulee voittamaan tämän ottelun, kun se ei tuosta enää pääse laukaisupaikkaa antamaan. TPS ottaa todella kovan ja arvokkaan voiton täällä Lahdessa numeroin 3-2. TPS:llä on mahdollisuus siis pistää sarja poikki, kun Joeli Anattuinen tulee hyvin sinne maalille. Ja siitä on tulossa ottelun ensimmäinen rangaistus, kun 3 minuuttia on täyttymässä. Rafkinin laukaus menee jo matalana ohi. Vielä Anttalainen pitää viivalta. Sitten Rafkin 6-5 vastaan myllyttää Anttalainen ja onpa melkoinen tälli. Puolustaja virittää sieltä niin että verkko viuhattaa. Ja TPS siirtyy ottelussa. Me siirretty rangaistuksen aikana 1-0 johtoon, kun 3-0-5. Pelattu ottelun avauserään. Kun Hannes Björninen on hyökkäyspään aloituksessa, Ruslan Isakov vastassa. Tästä aloitusvoitto jälleen tulee ja nopeat levitykset Kangasniemelle. Kangasniemi sinne maalin eteen. Siellä tanssii maskissa myöskin Björninen. Kiekko pelissä ja sen taistelee pelikaas myöskin sisään. Ja onko itse kapteeni Björninen, joka tasoittaa tämän ottelun 1-1, kun 4.42 on ottelun toista erää pelattu. Ja joka kerta Niemelä vaihtaa, kun hyökkäyspääalot fiksusti. Joka kerta Björninen ketju kehii. Ja silläkin kautta niin säästää heidän niin kuin pelaamista, että he on heti valmiina hyökkäyspäässä. Ja tää on... Katso mitä kapteeni tekee siellä maalin edustalla. Kiinnitäpä Kari huomiosi, miten Björninen pelaa kiekon maaliin. Näin! Kasimir Jürgens. Nyt on taas! Takatolpille ja Björninen 2-1! Näin se kääntyy! Niemelä peluuttaa isolla minuutilla ja Björninen nakkaa toiseen perättäiseen vaihtoon. Pelikanssin 2-1 johtoon, joten nythän tässä alkaa sitten perjantain kätinät olla käsillä oikein kunnolla. Björninen 2 maalia ja Pelikans kuskin paikalla. Käypäs kysynyt Björninen, että ootko väsynyt? Minuuttiin 2 maalia. Mitä tapahtuu TPS:lle? Viisikko on aivan sekaisin. Mut kyllähän lähes koko pelin niin Björnisen kenttä on jonkun näköisen paikan luonut. Et he on vaan yksinkertaisesti niin huippuvireessä. Mutta venäläismaalivahti hoitaa tontin ja sitten taklaa hienosti Emil Viro.
Petteri Virtanen hoitaa oman miehensä ja nyt tässä alkaa olla sitten oikein kunnon säilää. Ja sinne kiekko matalana sisään. Peli kans 3-1 johtoon. Ja nyt näyttää vähän siltä, että hieman jopa yllättää tämä matala laukaus Andrei Karejevin, kun Matias Rajaniemi lähettää laukauksen ja tekee tässä myöskin uransa ensimmäisen pudotuspelimaalin. Raipattaa aika lisää. No nyt on syytä ottaa. Tai sitten vaihtaa Moke. Jompi kumpi. Siitä lähtee Rajaniemen laukaus. On siellä maski edessä, mutta tuo jää nuoliainen. Bartoszak jättää maalin taustalle. Hannu Kuru antaa painetta. Jalman tiimi jättää taustalle ja siitä lähtee puolestaan Iikka Kangasniemi. Kangasniemi tulee ja sitten on paikka ja Filip Klapik pistää kiekon verkkoon ylivoimalla 4-1. Joten ei jäädi kuin 24 sekuntia kulua tätä ylivoimaa, kun pelikans siirtyy 4-1 johtoon. 16.41 pelattu ottelun toista erää ja Klapikille myöskin ensimmäinen pudotuspelimaali liigassa. Niin vaan. Larssonin laukaus pomppii maali kulmalle ja käy lähellä ja siellä on lopulta Petteri Virtanen, joka iskee kiekon maaliin aivan sillä sekunnilla, kun Cervenka on valmistautumassa hyppäämään laatikkoon. Ylivoimamaali ja TPS kaventaa 4-2. Tärkeä ylivoimaonnistuminen. Petteri Virtanen, kokemus maalin edustalla. Näin se pitää pelata loppuun asti. Ja Tepsin kannalta juuri oikea aika eli hyvissä ajoin. He saa tästä virtaa loppuerääksi ja nyt on pelikanssilla sitten fiksun pelin paikka. Että ei voi liikaa passivoita, jos vartin ottaa vastaan. Niin. Täällä Ilsalla tosiaan yli 20 minuuttia oli jo tuossa tovi sitten. Ja aikaa, kun siinä on ratkaisu! Se on hattu temppu, se on Hannes Björninen, joka pistää viidennen maalin tyhjään rysään 1.35 jäljellä. Ja Björninen tekee uransa ensimmäisen pudotuspelien hattutempun. Ja loppuun asti ne kaasuttaa myöskin vielä TPS. Ja Kestneriltä mailla kahteen osaan sieltä lähtee sitten vielä molemmat ja maalin edustalta jäähypenkillä siellä on Markus Nurmi ja kyllähän siellä nyt jälleen sitten asetelmia haetaan vielä koko ajan ja se nyt on ihan selvä. Pienen pientä. Joo, nimenomaan. Ja onko se Bartoszak, joka... Tähän nyt tapahtuu. Bartoszak lähtee nyt jollain jäähyllä tästä sitten pihalle, eli se tietää sitä, että se Jasper Patrikainen ottaa tässä myöskin uransa ensimmäiset pudotuspeliminuutit vielä maalin suulla. Sinällään merkitse mitään, mutta ottaa tästä vielä erikoistilanteen. Laukaus lähtee ennen kiekko siihen maalin kulmalle. Kessner tulee tilanteeseen, pyörättää siihen. Ja kyllähän siitä nyt tulee sitten vielä sellainen lohtumaali maalin kulmalta. Ja se on Petteri Virtanen, joka tekee tämän illan toisen maalin. Joten TPS käyttää sen kaiken, mitä tästä on otettavissa. Ja vetää tuohon hyvin kuudella kenttäpelaajalla. Vielä yhden maalin lisää. Ja sitten tulee Cervenka. Laukaus hyvin lähtee ranteella. Kiekko vielä taustalle ja siitä lähtee tykittämään uudestaan. Ja maalin kulmalle putoaa tuo Aleksi Laakson laukaus. Ja siitä naputtaa Filip Klapik kiekon maaliin. Ja pelikans ottaa ratkaisevassa viidennessä kuskin paikan. Ja onko kuitenkin Rudolf Cervenin, joka siinä maalin kulmalla on hereillä. Kyllä se siltä näyttää. Aleksi Laakson laukaus ja Cervenin pudotuspeli kevään neljäs maali. Pärssinen Viro ovat sitten tuolla keskustan puolella, kun siitä tulee hyvä kaivu Jasulta. Ja sitten kiekko maalin eteen! Ja Emil Viro on paikalla! Yötävän ottelun tasoihin, kun kello näyttää nollaa! Ja vieläkö mennään tarkistamaan, syntyykö tämä peliajan puitteissa? Emil Viro tasoittaa, kun summeri ja kello näyttää nollaa 1-1. Olipa loistava temppu tähän erään loppuun palloseuralta. Emil Viro. Pudotuspelien toinen maali. Kiekko keskelle, 40 minuuttia ja 1-1. Larsson. Ishakov, Kessner tulee. Onko vetopaikka? Kessner tulossa. Me vielä mailat edessä. Ja tiivis kova puolustus tulee siihen. Sitten Larsson viivasta irti.
Sitten Jürgens, Almari, Kangasniemi. Ja suoraan vielä TPS-lapoihin Vainiopään välissä. Ja Vainiopää tulee hyökkäysalueelle. Kääntö päätyy, ne sinne liukkuu Juhani Jasu. Perässämme tulee Jürgens. Almari kiekossa. Ja siellä Topias Haapanen kamppailussa mukana. Lajusen siirto maalille! Ja onko Topias Haapanen, joka ohjaa? TPS johtaa 2-1, kun 3.24 on jäljellä. Ja nyt on isoa sankariviittaa sovittelemassa Topias Haapanen. Ouch. Ja Lajusesta, kun puhuteltiin, että viivalla viivaan sitä kiekkoa Tepsin pakit saa, niin Lajusen pitää pystyä toimittamaan toi kiekko läpi. Ja läpihän se meni ja Haapanen pääsee ilmeisesti ohjaamaan se erittäin, erittäin laadukas ohjaus tuosta maali edestä. Tuot tulee kyllä, se tulee kulmasta suoraan ykkösvaihtoehto, näkee, että kiekko tulee viivalle saman tien maali eteen ja pum. Runkosarjan kolmonen TPS menee mitalipeleihin, menee neljän parhaan joukkoon. Ja nyt kiekko pysyy IFK:lla TPS-alueella. Broadhurst pitää IFK:lla vahvaa. Otetta nyt pääsee kuitenkin TPS katkoon Nurmi ja sitten Gessner mukana tilanteessa. Kiekko tulee Gessnerille. 2-1 ylivoima hyökkäys, mutta se tulee hiukan luistimeen tuo syöttö ja siitä Gessner ei pääse kunnolla kiekkoon kiinni. Uudestaan Borisson tulee sieltä Tepsi-pelaajien keskeltä. Kiekko on Sallinen. Sallinen pyöräyttää. Nyt olisi paikkaa tarjolla Leskisellä. Leskinen ampuu. Tämä kuti blokataan. Siinä loistava IFK-paikka. Uudestaan Borisson tavoittelee takakulmaa ja siihen saa Rämö hiukan hanskansa väliin. Kiekko pysyy IFK:lla edelleen. Sallinen ottaa sieltä ilmasta kiekon, pitää sen Leskinen. Leskinen kääntää Boriströmille. Boriström ja siinä on paikka. Sallisella aivan upea tontti tuossa, mutta laukausee pari metriä. TPS-maalin ohi. Uutta tulee. Boriström tulee röyhkeästi ja uutta paikkaa tarjolla Lundellille. Hän pääsee tuosta kokeilemaan ja Rämö pitää TPS mukana. Kärsiksen sukua tässä hallissa on punaisessa paidassakin nähty. Kiekko pysyy kulmauksessa Kalliselta. Loistava risto ja sitten on loistopaikkaa Leskisellä. Leskinen ampuu ja Karri Rämö torjuu. Leskinen, jolta tosiaan vielä tehot puuttuvat tässä pudotuspelisarjassa tai tuossa pudotuspelisarjassa Kärppiä vastaan 0-0, mutta tiedetään potentiaali. Rämö jatkaa hyviä otteita. Jälleen uutta lähtöä sieltä TPS-puolustuksen kautta. Näin tulee Ishakov, kiekon kanssa tulee hyville paikkoille, laukoo Tuohimalta erinomainen torjunta tilanteessa. Siinä oli Ishakovilta erittäin röyhkeä, hyvä nousu ja siihen tonteille myöskin laukaus tulee, mutta Tuohimaa pystyy tilanteen selvittämään. TPS-puolustus kiirehtiin kiekkoa hakemaan. Ja sitten ottaa Jääskä irtokiekon ja pääsee aika vaarallisesti ampumaan tuosta. Ampuu kuitenkin hiukan ohi TPS-maalin. Nyt tulee puolestaan TPS Haapanen kiekossa. Haapanen hakee laukauksen. Tämäkin menee hiukan ohi Tuohimaan vartioma maalin. Haapanen uudesta irtokiekkoon ja sitten on paikka! Loistavasti tulee Haapanen maalin takaa. Antaa nopean syötön ja näin siinä tapahtuu. Ja TPS siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Loistava syöttö Haapaselta maalin takaa. Nopea syöttö Samuli Vainion päälle ja Vainion pää täräyttää siitä pudotuspelikevään ensimmäisen osumansa. IFK:lta odotetaan nyt vastassa tuohon maaliin. Kovaa sutina aloituksen jälkeen Broadhurst pelaa kiekon viivaan. Laukaus tulee viivasta Dykon ohjaamassa tuota Lyytisen laukausta. Kiekko pysyy edelleen IFK:lla. Dyk, Talberg kääntää. Rämö putoo peliin ja sitten se vastaus tulee. Se tulee sieltä, se pomppii maali edustalla ja lopulta se pomppii maaliin. No siinä se IFK:n vastaus nyt sitten tuli ja IFK pelasi vahvaa päätypeliä. Tässä me nähdään, tulee kääntö. Broadhurst nytten hyppää sisäpuolelle. Tepsillä merkkaus sekaisin. Broadhurstillä paikka ja sen jälkeen Dyki seuraa tilannetta ja luodaan. Tässä on maalipaikka, nyt jäädään sitten. Kimmoke tulee Rapkinin ohi ja Dyki seuraa tilannetta. Et hetkellinen 2-1 tohon ja sitä kautta IFK tasoittaa peli. Mitä sitten tehtäisiin? Nyt on tärkeä alivoima pelattavissa TPS:llä. Ja voimakasta purkua hakee siitä TPS-pakikiekkoa, ei kuitenkaan saada pois alueelta. Laukaus tulee ja se räpsähtää saman tien sinne, joten IFK siirtyy ottelussa 2-1 johtoon. Siinä ei kauaa
nokka tuhissut. Tässä me nähdään, Tepsi ottaa selkeän aloitusvoiton. Mun mielestä tossa on virhe-erhe. Pakki lähtee pelin puolelta vaikkakin kovalla purkukiekolla. Se pitäisi saada niin korkeaksi, että se on vaikea pitää sisällä. Mieluummin painottamaan puolen rummusta. IFK pitää ton sisällä viivan tiivisti ja nopea levitys ja dykki. Ja maalintekijä niin pistää ton mun mielestä jalkojen välistä sisään. Taas tää TPS:n purku. Ja siellä se tulee niin samalla kun käydään näin. Eli huono purku ja numerot taululla vaihtuvat. IFK 3-1 johtoon. 9.09 jäljellä toista erää. Ja nyt TPS pelaa huonosti omassa päädyssä. Ja tämä tietää sitä, että Teemu Talberg vie IFK:n ottelussa 3-1 johtoon. Ja tavoittelee Oosteenia ja IFK pääsee, kun tuolta painealta pääsee. Ja sitten Leskinen kiihdyttää, haastaa Pärssistä. Leskinen tulee ohi ja on tekemässä 4-1. Ai ai, kun on Rämöltä loistava torjunta. Siinä joutui Pärssinen paki hommiin ja se ei ehkä ihan hänen niitä parhaita osa-alueita. Jos ei muuta, niin sitä itselleen sitä ylivoimaa. Että IFK on toisessa pystynyt vielä virheettömästi puolustamaan, että ei ole mitään rangaistuksia tullut. Ja Tepsin iso mahdollisuus olisi esimerkiksi ylivoimapeli. Winberg, ja sinne menee, ja Winberg ampuu siniviivan alta, ja IFK siirtyy ottelussa 4-1 johtoon. Aloitusvoitto. Jaa, taitaa mennä suoraan. Siltä vaikuttaisi, että menee lopulta suoraan. Mutta IFK on nelosketju, niin jälleen kerran, niin Aika simppeli, että hyökkäysalueen voitettu aloitus ja viivalta kiekkoon maaliin. Ja tuossa on liikkuvaa maskia, että mennään laukaisun linjolla niin poikittain ja Rämö kadottaa ton ja etukulmasta sisään. Oliver Boom saa kuitenkin jälleen kimppuun, tällä kertaa Juha Jääskän. Anton Lundell kolmantena lenkkinä, Boom jälleen kiekon kanssa. Ja sitten loistava aika maalin eteen! IFK iskee 1-0, Juha Jääskä iskee kiekon reppuun. Ja näin tämän hurjan prässin jälkeen Juha Jääskä pääsee viimeistelemään toisen maalissa pudotuspelissä, kun 15-14 ottelun ensimmäistä erää on jäljellä. Todella väkevä esitys. Saarinen, Lundell, Jääskä kolmikolta ja kova alku punanutuille. Ja ehdottomasti ansaittu alku, kun mietitään, että 5 minuuttia on pelattu ja pelattu käytännössä yhteen päätyyn. Mutta TPS-isku tulee, nyt tulee hyvän näköinen paikka, Kester pääsee vetämään. Ja Kester tulittaa välittömästi yhteen. Salaman nopeasti tämä hirmuinen maalitykki iskee yhteen. Yhdysvaltalainen Josh Kester, nopea vasta hyökkäys. Ja niinpä tämä 24 kihausta runkosarjassa tehnyt kaveri mättää jo kolmannen playoff maalinsa. Ja yhteensä 5. pisteensä, ja siinä tulee kyllä todella... Se tulee kuin salama sieltä tuo TPS vastahyökkäys juuri kun IFK pääsee johtoon. Ja tulee ja Sallinen pääsee tulemaan hyvin ja tulee loistavasti loppuun saakka. Ja sitten Kari Rämön pelastus tilanteen kuitenkin selvittää. Joka tapauksessa siinä avautui kyllä erinomainen paikka Jere Salliselle. Tämän kuitenkin pystyy Kari Rämö pelastamaan. Maailmanmestari MM2 ja Bluesissa SM-hopeaa voittanut Jere Sallinen, kun tässä vielä kamppaillaan. Ja kamppaillaan nimenomaan tuolla TPS puolustusalueella ja siitä tuli sitten tuo Sallisen erinomainen tilanne. Tässä se tilanne tulee vielä uudelleen ja Sallinen pääsee sitä nykäisemään. Täällä on kuitenkin levä tilanne täytymätä meneillään. Ja siitä Sallinen puskee kiekon saman tien reppuun. Siinä vielä herkistellään edellistä edustusta, kun Jere Sallinen painaa toinen maalinsa näissä pudotuspelisarjoissa. Ja ohittaa Kari Rämön toista kertaa, kun 8.53 ottelun ensimmäistä erää on pelattu. Jere Sallinen, edellinen yritys oli jo tuottaa tuloksen. Nyt tulee sitä napakka rannaveto ja toinen maali siitä syntyy. Ja kaiken kaikkiaan 5. maali, kun ajatellaan pudotuspelisarjaa, joita hän pelaa nyt 24. peliään viimeiseen 5-6 minuuttiin. Vähän reippaaseenkin IFK ei ole saanut yhtään kunnon hyökkäystä aikaa, mutta nyt se saa sitten sellaisen tilanteen. Ja nyt on paikka! Ai, ai, ai! Siinä Sebastian Dyykille tulee avointa tonttia iskeä kiekkoreppuun. Karjalainen, iso vahva karjalainen joutuu sinne sitten kärppien puristukseen, niin sanotusti kärppäpelaajien oikein todelliseen kärppien puristukseen. Sitten on Pärssinen ja sitten Laju. Se veto tulee ja komea on tälli! Todella komea on tälli sieltä, kun Ville Lajunen painaa kiekon reppuun ja tasoittaa
pelin, kun 13.50 erää on jäljellä. Tulihan paukku ja Lajunen painaa kauden toisen maalinsa, neljännen tehopisteensä, pääsee sitä kyllä vetämään siihen legendaariseen vastapalloon, eli tässä tapauksessa kai oikeammin sanottuna vastakiekkoon, ja Frans Tuohima on yllätetty. Ja niin kuin sanottu, jännityssekunti tiivistyi, se oli väkevä esitys ja todella hieno passi siitä, kun Juuso Pärssinen pelaa. Toisena pakkina siellä on Rafkin, Viro tulee sieltä jälleen Rafkinin kautta, molemmat luisteluvoimaisia puolustajia. Kiekko hyökkää Salolle, nyt pääsee sitten Jääskä karkuun ja pääseekö hän ratkaisemaan pelin. Jääskä tulee sieltä ja naputtaa siitä, mutta ei onnistu viimeistelemään, joten siinä tuli sitten tuon puolustajien uhkarohkean nousun jälkeen Juha Jääskän paikka, mutta ei onnistu. Kun 1-0-6 jatkoerää on pelattu. Avaussyötö tuohon Isakoville. Isakova nopeasti jatkaa siitä sitten jälleen Larssonille. Isakova painaa yksi sinne IFK-pelaajien keskelle ja saa kuin saakin pelattua. Ja sinne menee kiekko. TPS painaa voittoon ja näin näyttää siltä, että Ruslan Isakova pelaa loppuun saakka loistavasti tuo tilanteen. Ja kun on pelattu 2-14 ottelun jatkoerää, niin Ruslan Isakova taitaa sananmukaisesti ruustaa ja ryystää kiekon reppuun. Ja TPS ottaa kyllä hurjan ryöstön täältä Helsingistä ilman muuta, koska tämä jos mikä oli ryöstö. Ensimmäisessä ottelussa oli tappio 4-1, mutta nyt tulee sitten voitto. Hyvällä suunnalla. Nurmi menee. Rafkin. Kiekko päähän IFK kärkikarvaa ja uudestaan viivaan Emil Viro. Viro toimittaa seuraavan, se muuttaa suuntaa ja Frans Tuohimaa pitää paketin kasassa. Pelaa erinomaisesti, kun kiekko poukkoilee siinä IFK vahdin edustalla. Ja 0-0 edelleen. Näkyy, niin ne vähän puuttuu ja se, että IFK:llekin tuossa monta kiekkoa on semmoista, että osa pelaajista joutuu menee jo vaihtaa, kun on ollut jäällä pidempään ja sitten tulee päätykiekko ja yksi pelaaja lähtee karvaan. Niin... Pärssinen laitakamppailussa hyvin pelaa kuitenkin Ville Varakas. Winberg. Leskinen ei pääse liikkeelle. Pyyhtiä. Nyt avautuu Pajuniemen paikka ja ranne menee Askan puolelle ja TPS 1-0 johtoon, kun 4:47 on pelattu ottelun toista erää maalin tekijänä Lauri Pajuniemi. Siinä oli nyt aivan erinomainen karvaus sitten puolestaan Tepsiltä. Ottaa koko tilan kaiken ajan pois tuolta noin ja sen jälkeen kiekko haltuu, oliko Pyyhtiä vai kuka kääntää tuossa. No kohta me nähdään hidastuksesta, mitä kautta se kiekko päätyy Pajuniemelle, joka aivan upea ranne laukaus tuonne ihan yläpeltti. Siitä se nyt tulee sitten. IFK:lla tavallaan tässä vielä tilanne hallussa. Jatkaa Pärsinen tosiaan. 0+5 tämä pudotuspeli kevään tehot, mutta 21 ottelua on nyt mennyt putkeen ilman maaleja. Runkosarjassa viimeksi 6. päivä. Maaliskuuta tuli, kun nyt tulee Pärsisen paikka. Ja kun siitä puhutaan, niin se putki katkeaa. Kiekko takakulmaan ja TPS 2-0 johtoo maalin tekijänä. Juuso Pärssinen, uran ensimmäinen pudotuspeli maali. No nyt se aloitus tulee sitten toisesta päästä ja maali ja kohtuu nopea kuitti tuohon sun äskeiseen kommenttiin. Kyllä jäädä tuon tuomarin jalkaan, se kiekko pikkusen hukkuu kaikilta, mutta ei Pärssiseltä, kaivaa sen sieltä. Katsotaan nyt aloituksen jälkeen johonkin, ei kun jää siihen pisteelle, se jää ja sieltä sitten Mundeli hukkaa sen ja jostain se pomppaa siihen ja Pärssinen on ensimmäisenä paikalla. Yllättää vähän kaikki tuossa noin ja hyvällä laukauksella. Sarjan neljäs otteluja me siinä on omalle kummalle sarja ensimmäistä kertaa katkolla. Ja tällä hetkellä me TPS on tuossa. Vielä vahvasti kiinni, toki matkaa on. Dykin laukaus tulee ulos, Broadhurstin kääntö. Ja nyt siellä Rämö vetelee sitten vähän kevätjuhlaliikkeitä maalilla, mutta... Ja siinä jää reaktioaikaa kohtuullisen vähän, mutta sieltä löytyy hyvä syöttö Keräselle kovaa vauhtia. No oli. Vielä on reilu 11 minuuttia. Varsinaistakin peliaikaa jäljellä. Kaksi eroamme, mutta siinä tulee laidalle. IFK kiekko on hyökkäysalueella. Leskinen nyt viivassa. Siitä kääntön Lajunen. Boriström pääsee katkoon. Leskinen tulee maalin eteen. Yrittää vielä rystylle. Ja siitä vielä Rämön patja eteen. Nyt oli hyvä käyttäjä. Boriström näkee Leskisen, mutta ei saa vietyä sinne riittävästi syvään. Ja käännettyä vaan kiekko Rämön patjoihin. Hieno peli Boriströmiltä tohon ja miksei Leskiseltäkin tietysti. Ja pikkusen jää vajaa sitten loppujen lopuksi maalinteko, mutta erittäin hyvin ajaa sinne tilanteeseen. Ja koittaa kääntää, koittaako tuosta rystyn puolelle kyllä, kääntää kiekon. Kyllä, rystylle yrittää viedä. Leskinen ei pääse ensimmäisellä yrityksellä liikkeelle. TPS trappi vastassamme, miten lähtee IFK siitä. Lyytinen hyvin sinne väliin. Boriström tulee laukkoon ja siitämme ulkotolpasta.
Kiekko menee rämön kautta, koska se aloitus jää sinne TPS-alueelle ja samalla sinne ulkotolppaan tuo Borgströmin laukaus kilastaa. Borgström, jolla NHL-kokemusta myöskin jo on, 58 ottelua. IFK edelleen ilman maaleja. Sebastian Dyk nyt tulee keskustaan hanskan puolelta, yli viuhahtaa tämäkin. Ishakov kääntää. Tulee keskialueelle vai vaikka Talberi. Sitten Josh Kessner maalin eteen uittaa kiekon 3-0. Siitä liruttelee Josh Kessner. Ja nyt alkaa olla iso maali TPS:n kannalta. 12.46 on pelattu ja Kessner 3-0. Just kirjoittelin tuohon omiin muistiinpanoihin IFK-kohdalle, että sellainen pieni huolellisuus puuttuu näistä viimeisistä syötöistä, viimeisistä laukauksista. Ja muista en nähnyt, mitä te kentällä sillä aikaa tapahtui, kun Kessner kiekon laittoi reppuun, mutta kyllähän tämä iso maali on tähän tilanteeseen. Nyt näet Peksi. Joo, keskialoilta uhrautuvasti kuka pelaa Kanikin ja sieltä rystyllä kiekkoa keskelle ja Ishakov sieltä tulee. Vielä jatkaa siitä rystyheitto ja sen jälkeen repii itsensä Kessnerin läpi. Ishakov pienestä varresta huolimatta voittaa Talberin kaksinkamppailussa ja veto 22 maalia runkosarjassa. Kaksi maalia toistaiseksi pudotuspeleissä ja uusi HV-koostumus on TPS:ltä. Ishakov nappaa kiekon itselleen. Ishakov, Larsson jää viivalle, niin myöskin Kessner, joka on täällä oikealla puolella. Ja Larsson levittää, pelaa siihen Ishakoville. Tämä veto lähtee sieltä ja sinne painuu. Russan Ishakov niittaa kiekon reppuun, kun ylivoimaa on pelattu. 1-24. Siinä tulee avausmaali TPS:lle ja Russan Ishakov, tämä 20 venäläinen, tekee toisen maalinsa pudotuspeleissä ja todella väkevästi on 20 venäläinen pelannut muutenkin tällä kaudella. 38 tehopinnaa kaiken kaikkiaan runkosarjassa ja nyt sitten 6. tehopinna jo pudotuspeleissä. Nousee Juuso Pärssisen ja Josh Kesterin ohella 6. tehopinnaa, vielä kerran Larsson ja sitten Ishakov ja sivaltaa sieltä erinomaista maskia. TPS-pelaajat tekevät siellä Frans Tuohimaan edessä ja niinpä tuo tarkka laukaus painuu ohi. Tässä näkyy muuten tuo TPS:n ylivoimakuvion ihanuus. Jasu ja Petteri Virtanen, jotka eivät ole mitään maalisylkiötä, mutta ovat armottomia aloittajia sekä maskipelaajia. Muun muassa 12 maalia, niin kuin sanottu runkosarjassa, niitä on pudotuspeleissä syntynyt vain yksi ja kaiken kaikkiaan. Tämä on 47. pudotuspeli Joonas Lyytiselle ja sitten pomppukiekko. TPS:llä kuitenkin puolustusryhmitys jälleen kohdallaan, mutta IFK tuo kiekon nopeasti hyökkäysalueelle. Jesse Saarinen hakee siitä maailman ja tulittaa komeasti etukulmasta sisään ja numerot ovat 1-1. Jesse Saariselta loistava veto siitä ja kun 14.41 on erää jäljellä, IFK tulee 1-1 tasalukemiin. 29 torjuntaa on ehtinyt Kari Rämönen tulla, mutta Jesse Saarinen paukuttaa toisen maalinsa pudotuspeleissä ja viidennen pinnansa kaiken kaikkiaan. Ja hienolla tarkalla vedolla tämä kokenut sotahevonen painaa kiekon reppuun. Ja numerot ovat 1-1. Ja jännitys sen kuin lisääntyy. Ja jos peliä katsoo, niin tämä on siinä mielessä ihan oikeaan suuntaan menevää. Se IFK on peliä hallinnut. Ja nyt se pelaa ylivoimaa. Ja siitä Saarinen pääsee tulemaan ja vetää tarkasti ohi Kari Rämön. Ja kuten sanottu, niin hallinta on ollut ehdottomasti IFK:lla. Hyvä kiekon sisään tuonti Talberilta ja selkeen Saariselta. Hyvä ajo siihen ja ennen kaikkea tuo veto on todella tarkka ja tulinen. Muuttiin puolustuksessa. Muuttiin. Rauhallinen syöttö jälleen. Siinä kuitenkin Anttalainen taklaa väkevästi Osteenia, mutta se ei paljon auta, kun tullaan maalille. Ja sinne painuu reppuun. IFK menee 2-1 johtoon tässä. Todella väkevä Henrik Borgströmin nousu sinne maalille. Ja Borgström lappaa laatan reppuun. Ja IFK huipputärkeässä ottelussa 2-1 johtoon Borgströmin avausmaali pudotusväleissä. Ja kaiken kaikkiaan 4. tehopinna. Ja nyt on sitten IFK tullut tähän ralliin mukaan oikein toden teolla. Ja pakottaa TPS kotikaupungin. Kaukalossa on nyt sitten tosi toimiin. Nyt mennään vielä sitten kuitenkin videotarkistukseen ja katsotaan, kuinka tämä tuuletus kestää loppuun saakka. Joka tapauksessa 10.47 erää jäljellä, kun Henrik Borgström pistää kiekon reppuun, mutta annetaan hetki aikaa. Tässä lähtee vielä IFK:n hyökkäys, on muuttin avaa sen tuonne Osten ja taklataan ja sen jälkeen Borgström ajaa vyörymällä tuonne maalin edustalle ja sivaltaa siitä kiekon ohi Rämön. Frans Tuohimaalla 17 torjuntaa. Aika pikainen palaveri tämä on ja se pikainen palaveri kertoo siitä, että näytöt tulevat hetken kuluttua. Kyllä! Henrik Borgström maalin tekijänä numeroiksi 2-1. Nyt voi sitten tuulettaa oikein kunnolla ja repiä vähän ihokasta siinä. Se oli huipputärkeä maali.
Rafkin, Nurmi, ja Nurmi pyöräyttää sitä ohi Winbergin ja pelaa siihen kyllä hyvin Rafkinille. Rafkin mainiosti sitten tulee aika korkealla mailalla päälle ja se tulee veto ja Josh Kesterin irvoinen tälle lähtee. Rafkinilta loistava pelaaminen siniviivalla ja Josh Kester laittaa viidennen kerran limpun reppuun ja olipa yhdysvaltalaiselta hirmu veto. 5.46 ottelu kolmatta erää jäljellä ja huikea kamppailu Josh Kesterin viides maali ja kyllä täytyy vielä kerran sanoa, mikä oli Ruben Rafkinin esityö. 24 maalia runkosarjassa, viides maali pudotuspeleissä Josh Kesteriltä ja millä vedolla viuhuva ruoska puhuu ja seuratkaa Rafkinia, mikä pelaaminen kun hän ohittaa siinä Ville Leskisen ja tarjoilee passin ja sieltä lähtee veto, jolle Frans Tuohima ei mahda yhtään mitään. Maailmanluokan laukaus on Josh Kesterillä ja vielä kerran näette kuinka viime keväänä Farmin paras pelaaja päälle 70 tehopinnaa takonut Josh Kester viimeistelee 2-2. Purku tulee keskialueelle, Rafkin vastaa Sallinen, Sallinen päättää mennä vaihtoon. Rafkin puolestaan toimittaa Kestnerille, Kestner tulee oikea laittaa, ei kuitenkaan suora vetää päätä, mutta Kestner harhauttaa, tulee maalille, rysti nosto, maali eteen Kiekko! Viro! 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 Emil Viro! Emil Viro! 854 jatkoaikaa pelattuna! Olen odottanut tätä hetkeä! 457 TPS-ottelua, nyt sen pääsee sanomaan, TPS menee finaaliin! Emil Viro ratkaisee jatkoajalla, Josh Kestner lähtee kulmasta maalille, rebound jää luukulle, Emil Viro lyö sen pussiin, TPS voittaa jatkoajalla 3-2. Kestner hiipii kääntö toiselle puolelle, Ruslan Ishakov. Hienosti viivaan Larssonin laukaus ja nyt se ylivoima toimii! Henrik Larssonin uran ensimmäinen pudotuspelimaali ja TPS ylivoimalla 1-0 johtoon, kun 11.55 on otteluun vanhentunut. Pajuniemen laukaus, pieni kulma. Ivarsson pitää alueen. Pajuniemi jälleen keskusta, Pärssinen on vapaana, kääntää laukoon toppaan! Siitä ulos ja peli jatkuu. Pärssisellä kaksi loistavaa paikkaa nyt tässä toisessa erässä. Ja Pärssinen show jatkuu, maalin eteen ja Haapanen! 2-0! Nyt Pärssinen syöttää ja Topias Haapanen tuikkaa TPS:n 2-0 johtoon. Olipa hienosti pelattu, ei hämmentynyt Pärssinen ollenkaan tuossa tolpastaan vaan. Hakee sen kiekko ja etsii sen, kun ei ampumalla kerta nyt meni. Etsii se Haapasen, mikä sieltä tulee, jäähuaitos tulee suoraan tonne ja... Viiva, siinä valmiina Saarijärvi ja Haapanen pääsee taklaamaan. Saarijärvi ei tässä horju. Ja nyt tulee taklauksesta sitten rangaistus. Se osuu sinne polviin, Pospisil jää jäänpintaan. Kyllä se on ulos. Emil Viron ensimmäinen finaali päättyy tähän isoon rangaistukseen, joten nyt luvassa myöskin Lukolle sitten 5 minuutin ylivoimaa. Hänellä nyt jo 22 torjuntaa ottelussa ja siitä tärkeä aloitus voittoon. Men Gregoire viivaa, nyt on press ja tulee Vispa Robin, press ottaa Lukon reppu selkään. Ylivoima maali, kävelee sisään ja kaventaa 1-2. No niin, se kaveri heräsi sieltä sitten 11 hetkellä. Nyt oli vaihtanut tuossa puolia jo, en tiedä olisiko lähtenyt pyörittämään YVtä just sillä mitä sanoit, että pressi tuohon keskelle. Nyt sai kiekon siihen, yksi pitkä miina siitä ja... Se tulee päätökseen, Gregoire nappaa vielä kiekon viivasta laukoo, Rämö torjuu eteen ja siitä kiekko jää jalkoihin. Aleksi Saarela, kiekko saattaa maalin takaa ja tasaviisikoon mennään, laukaus raudoissa kilisee ja jää siihen maalin kulmalle. Ja sitten Ivarsson varmistaa, että Rämö saa kiekon. Hän on ensimmäistä kertaa urallaan pudotuspeleissä. Kiekko maalin eteen, Hakuinen ohjaa tolppaan, siitä ulos ja Ville Lajunen kiekolle. Ishakov. Siitä haastoon kääntö. Jarnitonen loistava paikka. Ja vielä tulee Kesterin laukaus. Se mailoista yläilmoihin ja peli katko. Olipa taikurimainen syöttö siihen. No, osuuko siinä, ottaako Lukon pelaaja kudin roppaa? Joo, Glock ottaa kädellä. Hanska kädellä siinä ja hanska heilahtaa. Ja... Aivan loistava startti voidaan tässä vaiheessa sanoa finaalisarjalle, kun Nurmen kääntö, Nyman ja Rafkin tulee ja ilmoittaa, että nuoresta iästään huolimatta hänkin on jo isännän asteella. Ja sitten viiva ja Pajuniemi laukaus! Ja mikä laukaus! Lauri Pajuniemi TPS 3-1!
Messiin. Oi, tuossa vähän roikku toi ilmassa, vähän hätäisee, siinä yritti koko ajan Lukko pistää, kauhean kiire hyökkäykseen. Ja silloin tulee tämmönen Pajuniemi, joka katkaisee sen hyökkäyksen sinisellä ja on toi kuti kauhean. On se kauhean ja Raipen ilme. No, pojat pelas hyvin. Odet. Kiitää alueelle sisään. Kääntö maalin eteen! Torjunnasta rimaan Saarelan paikka! Ei maalia! Monta rimaa tuo Tepsin päädyssä on ollut. Siitä tulee nimittäin. Se menee Rämön torjunnasta ylärimaan. Pappalo jatkuu päädyssä. Ja sitten on Pajuniemi! Mikä rysty ratkaisu! Ja se on 4-1! Ja nyt alkaa olla lopun alkua. Pajuniemen illan toinen. Ja TPS 3 maalia edellä, kun 3.36 on kellossa. Ja nyt sitten... TPS voittaa 4-1. Ja sanonpa vain Ari Vallin, että... Tämä oli sellainen aloitus, että oksat pois. Ja jälleen Kestern yrittää sinne maalin eteen, mutta hyvin peittää Saarijärvi. Ja sitten Odet. Ja samalla erään viimeinen minuutti. Odet levittää. Repo tulee. Vispaa laukoo. Karejev torjuu. Ja tuomari käsi on pystyssä, jolta rangaistus sieltä on tulossa. Sebastian Repo. Olipa komea kärkki Schalkovi, jolla päästiin tuohon maalin eteen. Ja kampituksesta TPS-pelaaja penkille. Viivalla. Levitys. Grégoire tulee, kääntää. Koivistoinen menee siitä Ivarssonin lavasta kohti Karejevia ja venäläisvahti ottaa lopulta kiekon haltuun. Hyvä peli viivaan. Antalainen laukaus muuttaa suuntaa. Sevänen vielä Haapasen mailla välissä. Ottaako kakkua? Kyllä ottaa. Siinä sitten valitettavasti vain kamppailutilanteessa mailla jää jalkoihin. Viivaa Saarijärvelle ennen 15 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Koivistoinen laukoo ja nyt se menee etukulmasta sisään. Koivistoinen ylivoimalla Lukko 1-0. Kun 14.35 on pelattu ottelun toista erää. Ja tuuletuksesta näkyy, että nyt maistuu. Joo, kyllä maistuu ja maistuu täällä hallissa ja penkki räjähti tuosta saman tien. Odet ei pääse kiinni. Antalainen hyvä rystysiirto, mutta siitä ei enää Intonen liikahda. Sitten puolestaan Aleksi Saarela. Levitys ja toiselta puolelta ja Sebastian Repo. Laukaus Lajusella ja Saarela. Pöytä on katettu maalin eteen. Ja Saarela katsoo ja pistää kiekon maaliin. 2-0. 16.37 pelattu. Ja katsotaan, nyt siellä joutuu Repo ainakin. Joo, siellä pieni kahnaus vaan maalin jälkeen Lajusen kanssa tuon päädyssä. Ei siinä ole kuin pieni muistutus. Saa niin sanotusti muikkarin siitä, mutta ei vaikuta sen suuremmin peli. Ja saman tien Jana Tunen sitten jalat liikkeelle. Ja kyllä jalkojen täytyy käydä, jos Saarijärven pystyy 1-1. Aito, mikä laukaus! Thomas Grégoire pistää aloitusvoitosta suoraan vastaan. Ja sinne helähtää 3-0. Ja nyt se alkaa olla sitten vähän ratkaisumakua lauantai-illassa. Ja se näkyy myös penkistä maalintekijänä 3-0. Thomas Grégoire. Nyt täytyy odottaa hidastus. Ei tullut seurattua peliä. Meillä oli joku monologi menossa, niin, kun siitä lähtee Liedes aloitusvoittoon ja pam. Oho, ranne tommonen näpäytys Van Timeria. Tuolla Springfieldissä AHL-puolella. Ja siellä muuten Daniel Odet, nykyinen seurakaveri, oli samaan aikaan myöskin Springfieldissä. Joo, kylläkin. Repo, ja siinä on viimeinen ratkaisu. Sebastian Repo nostaa mailaa pystyy, tyhjä maali häämöttää edessä. Ja Repo myöskin tekee tästä sitten pudotuspelikevään ensimmäisen maalin. 9 ottelua ehti mennä ilman maaleja. Viimeinen niitti, sivallus tulee 4-0. Ja Repo tänään 1-1. Lukko voittaa 4-0, tasoittaa finaalisarjan voitot 1-1. Välipäivän jälkeen maanantaina sarja jatkuu Turussa. Ja sitten Odet. Hyvin tulee kaista vapaaksi. Sebastian Repo iskee siitä. Tulee laukoon. Rämö torjuu. Jäähy on kuitenkin tulossa. Se tulee TPS:lle, joten kun 10-14 on pelattu. Ja samalla on Lajunen takaisin. Joten sitten ollaan tasaviisikoin ja Liedes kokee heti kovan taklauksen. Ja vähän tuntuu sinne käsivarteen olkapäähän jotenkin, kun Liedes poistuu vaihdon puolelle.
Sitkeästi kiekko sisään. Siitä Pyyhtiän levitys hyvin toiselle puolelle, mutta sitten jälleen katkon paikka. Ja siitä lähtee Mattila ja polkaisee läpi ja joo, Mattila vie. Ja siinä on häirintää ja vielä Hakulinen maalin edustalla. Ja nyt se on se rangaistuslaukaus. Siinä on toinen läpi ja jo nyt sitten Lukolle alivoimalla. Robi Press, joka on voittomaalikilpailuissa ja näyttänyt rankkareissa muutenkin omia taitojaan. Mikä on ruotsalaisen ratkaisu? Vietti rysty puolelle ja mikä uitto sisään! Rangaistuslaukauksella Lukko johtoon 1-0 ja maalintekijänä Robin Press. Saarella avaa hyvin Odet. Tulee liukuun, Ivarsson ohjailee hyvin ja sitten tulee kova taklaus Sebastian Repo. Pitäisi olla jäähy, toi oli kiekottoman miehen estäminen. Ei nouse kättä pystyyn. Saarella pitää hyökkäysalueella. Kokee, että hänellä on iso vastuu. Vastuu on myöskin Pyyhtiällä, joka laukoo eikä olla kaukana tasoitusta. Siellä taitaa joku sivun rautakin kilahtaa. Oli melkoinen maskikin vielä omista pelaajista Lehtisen edessä. Ja näin se todellakin on. Ja siitä Jasu ottaa aloitusvoiton. Hyvin haistelee kuitenkin tämän Saarella. Ja sitten Repo. Repo tyhjä maali. Onko ratkaisun makua? 2-0 Sebastian Repo tyhjää maaliin. Siinä tarjoaa Aleksi Saarella vielä me Revolle tuon kunnian. 1.45 jäljellä. Lukko iskee tyhjiin 2-0 asialla Sebastian Repo. Ja rämme pois maalilta luonnollisesti. Koivistoinen heittää me Kessner liedessä. Taistelee keskialueen puolelle, yrittää itse. Skalitskin tulee tyhjä maali edessä ja siitä 3-0 ja nyt tämä homma on sitten paketissa. 1.14 varsinaista peliaikaa jäljellä. Pavol Skalitski katkaisee myöskin kuuden ottelun maalittoman putkensa. Kiekko ränni toiselle puolelle Klokken ja sieltä Intonen taklaamaan. Vielä tulee Janatuisen loistava riisto. Peli sinne toiselle puolelle ja TPS saa maalin eteen ja saa sieltä sen yhden maalin. Arne Intonen taistelee maalin edustalta. 9 sekuntia toki enää kellossa. 1-3, mutta ei pelaa Lassi Lehtinen ainakaan toista nollapeliä finaalisarjassa putkeen. 1-3. Loppunumerot taululla. Lukko ottaa sarjassa toisen voiton. Ja huomenna sitten Turussa neljännessä finaalissa mestaruus on ensimmäistä kertaa runkosarjan voittajalle Rauman Lukolle katkolla. Koivistoinen kiire tulee, Lajunen yrittää nopeasti maalille ja sitten lähtee Hakulinen. Tuleeko kahdella yhtä vastaan? Koivisto on mukana, takaa tulee Koivistoinen ja Rämön erittäin tärkeä torjunta, tupla torjunta ja kiekko maalin edustalla ja Haapanen selvittää. Andrei Hakulinen. Kiekko viivassa Bresia, mailakin menee kahteen osaan sinne maalin eteen. Koivisto napauttaa ilmasta 1-0. On siellä hereillä maalin kulmalla. Ja katsotaan vielä, tarvitseeko tässä edes tarkistaa mitään korkeita mailoja. Mutta Toni Koivisto avaa hanat tässä neljännessä finaaliottelussa, kun 11-01 on pelattu. Skalitski. Tulee keskialueelta vielä hyökkäysalueelle, kääntökeskustaan Pospisil ja takatolpille, mikä koulumaali! Julius Mattilan uran ensimmäinen pudotuspeli osuma ja se pelataan kyllä sitten tyylillä sinne takatolpille ja aivan tyhjiin saa Mattila laittaa 2-0. 16-08 pelat. Riisto Tammelalta. Haapanen puolestaan antaa kovuutta siihen ja sitten tulee Pärssinen. Riisto kiekko. Pärssinen lähtee haastamaan hyökkäysalueella. Presse seuraa. Edelleen Pärssinen, vahva suojaus, pelaaminen. Sitten Pajuniemi tulee maalin eteen. Pärssisen paikka! Ei ole Pärssinen, vaan on Ivarsson, joka kurkkaa siihen maalin kulmalle. Sitten Petmanin taklaus ja jälleen Lehtisen torjunta. Nyt oli sitten erinomaista liikettä. Nyt oli päätypelissä sitä liikettä. Oli ristiinluistelu, oli koko viisikon aktiivista osallistumista. Larsson, uusi tulitus tulee, sekin jää Petmaniin. Nosto vielä, Larsson nappaa alas, levitys, Kessler laukaa kavennusmaalin, aivan alan aakaan sivaltaa. Ja se on palloseuran kannalta iso maali, kun asialla on Jose Kessler, 1-2. Keskialueelle vielä Odet kamppailee kiekon Lukolle. Ja sitten Riisto, Pärssinen hyökkäys alueelle, laukaus tulee raudoista ulos. Ja siitä kääntää Odet.
Siinä ei ole tuomarille mahdollisuutta. Jäähytilanne ja Pärssinen. 2-2 ei ole kaukana. Katsokaa tätä tilannetta. Yläputkessa Ismo Optikolle. Sitten ei kuulunut ääntä. Ismo Optikolle teemalla mennään eteenpäin. Lukon toinen ylivoima. Hyvä voitto Pärssiseltä aloitukseen. Anttalainen laukoo tämän ottelun tasoihin. 13-23 pelattu ottelun toista erää. Anttalainen aloitusvoiton jälkeen. Ja TPS tulee kahden takaa rinnalle. Painetta tulee edelleen Pyyhtiään, sen jälkeen Pärssinen. Pospisin laidalta vastaan ottaa kiekon. Siitä levitys Skalitskin laidalle, joka puskee siitä Viroon vähän takamatkalla. Ja Skalitski! Pavel Skalitski vie Lukon jälleen 3-2 johtoon, kun 14.57 on pelattu ottelun toista erää. Pieni siirto ja Skalitski tulee sieltä ja laukoo jälleen Lukon kuskin paikalle. Äsken oli avaimet käsissä, mutta Lukon oli joku vaihtanut sieltä. Hakulinen tulee, Koivistoinen mukana. Kiekko maalin eteen ja Koivistoinen! 4-2! Ja Lukko tulee jälleen, kun TPS hetken tuntee olevansa hommassa mukana. Niin silloin tulee Koivistoinenkin ja lirauttaa pienet muroihin. Ajautuu liian vaikeaan paikkaan Saarijärvi. Liedes mukana. Kapteeni tulee. Tyhjä maali. 5-2. 3 eroa. Ja 3.55 on pelaamatta. Ja nyt on sitten Rauman Lukko. Se on ennolla otteella nyt kiinni. Kevään 2021 Suomen mestaruudessa. Heikki Liedes. 5. maali. Nyt pitää saada nopeaa kavennusmaalia. Muuten se on hopeinen kevät palloseuralle. Sebastian Repo. Kahdessa edellisessä tyhjiin antaa paikan ja Koivistoinen sinetöi 6-2. Ja kyllä nyt on pakko sanoa, että TPS ei tule enää tästä nousemaan. Ja sen näkee nyt tuolta Lukon penkiltäkin. 4 eroa, 3,5 minuuttia aikaa. Ja Eetu Koivistoinen tänään 2+1. Nyt Repo antaa puolestaan Koivistoiselle sen paikan. Odotetaan aika pois ja voidaan julistaa, Rauma Lukko on Suomen mestari keväällä 2021. Se voittaa liigahistorian ensimmäisen mestaruuden ja 58 vuoden odotus Raumalla on ohi. 63 SM-sarja mestaruus ja nyt 2021 Lukko on Suomen mestari. Siitä lähtee kapteeni Heikki Liedes ja Kanadamalja matkaa tästä Raumalle ja upea ele. Toni Koivisto saa sen välittömästi. Loistavaa Heikki Liedes.